Moi! Minä olen JP ja me olette hyvä ystävät teille tämmöset Superluxin valmistamat HD662 kuulokkeet. Nämä kuulokkeet on valmistettu pääosin muovista. Sitten menee tämmöset metallisangat tässä päällä. Nämä pehmusteet on sitten tehty keinunahasta. Mutta näitähän saa sitten vaihdettua, jos näin haluaa. Nämä on tosi halvat. Nämä maksaa Thomannilla jonkun pikkasen ajellut 20 ilmeisesti. Mukana toimitettiin tämmönen 6,3 millin adaptäijä, tommonen kuljetuspussi. Tää kuulokkeiden johto on mukavan pitkä, tämmönen 2,5 metriä. Ja tää on tosi jämäkästi kyllä kiinnitetty näihin itse kuulokkeisiin. Tosi hyvä on toi veronpoisto tossa. Kuulokkeiden nimellinen impedanssi näyttäisi olevan 32 ohmia, näinkin matala aivo. Niin nää ei välttämättä evi mitään äillistä kuulokevahvistinta. Et voi käyttää esimerkiksi ihan jollain mobiililaitteella tai tietokoneen pelkällä sisäänrakennetulla äänikoetilla näitä ihan. Nää on toiminut mulla työkuulokkeina nyt videoeditoinnissa ja sit on käyttänyt näitä ihan pelikäytössä ja musiikkia kuunnellessa. Ja näissä on tosi tämmönen puhdas ja studiokuulokemainen äänimaailma. Tosi tavallaan tasainen. Nää ei ylikäystä mitään taajuusaluetta. Että ihan ylä-, keski- ja alataajuudet kuulostaa kaikki tosi puhtailta. Pelikuulokkeissa on monesti noita bassotaajuuksia sitten vähän ylikäystetty. Kupeissa on suljettua äkennettä käytetty, eli ääni tavallaan jää tänne sisään. Se aiheuttaa sitten sen, että nää äistää lievästi ääntä. Mutta koska tää on kuitenkin pelkkää muovia tää kuppi, niin se ei sitten äistä kyllä kauhean paljon. Että esimerkiksi lanikäytössä näistä voi kuulua jonkin vähän hälyä läpi. Nää koeville tulevat pehmusteet ei ole mitkään maailman mukavimmat, mutta ne saa kyllä toki sitten vaihdettua helposti, jos muoisille kokee taivetta. Nää lähtee ihan tästä tavallaan nykäisemällä jäti sitten. Ja jo ilman tommoista äillistä kuulokevahvistinta näitten äänenlaatu kyllä pieksää tommoset päivyspelikuulokkeet ja vähän kalliimmatkin ihan satanolla. Näissä on ihan uskomattoman hyvä äänenlaatu tohon hintaan nähden. Ne on tosi kevyet ja näitä pystyy pitää kyllä pitemmänkin aikaa päässä. Ainut on, että saattaa käydä painamaan noin silmälasien sangat näillä vakiokupeilla. Näistä voi halvalla askaella todella hyvällä äänenlaadulla vaihustetun headsetin, kun käyttää äillistä kuulokkeisiin tai kuulokkeiden johtoon kiinnitettävää mikrofonia. Tosiaan niin kuin sanoinkin jo, niin nämä on tosi halvat ja näissä on etenkin hintaan nähden todella hyvä äänenlaatu. Suosittelen!